Nyt tänään kauden viimeinen ottelu edessä, niin millä fiiliksillä otteluun? No hyvillä fiiliksillä tietysti kotiluolassa päättää kauden, niin tietysti siinä on hyvät fiilikset ja odottava tunnelma, mutta tietysti on myös playoffit, ei päästä playoffeihin, niin siis opettuu myös sillä tavalla, mutta hieno päästä lopettaa kausi tähän. Minkälaista taistelua odotat joukkueelta tänä iltana? No varmaan kaikki tietysti laittaa itsensä likoja alueet. Jää sillä tavalla parempi maku tästä kaudesta, että voitetaan viimeinen peli ja saadaan kotiyleisölle annettua se, mitä ne tänne tulee katsoa. Ja uskon, että siihen kyllä pystytään, jos kaikki on pelissä. Millä keinoilla voitto jää tänään Turkuun? No varmaan ihan yhteispelillä, ettei siinä oikein mitään muuta, että joukkueena vedetään niin kuin ollaan nyt vedetty viime aikoina. Ja hyvin on mun mielestä mennyt ja tiukkoja pelejä ollut, niin nyt vaan pitää kääntää sitten tänään voitoksi se, mikä Porissa jäi vähän kesken nyt. Niin. Mutta uskon siihen kyllä. Mitä odotuksia sitten itsellesi viimeiseen peliin? No ei siinä mitään ihmeellistä. Voitto niin kuin itselläkin se, että sen saa, niin se, että on tavoitteet täyttynyt niin sanotusti. Että ei siinä mitään ihmeellisiä itsellä. Jes, tsemppiä peliin. No niin, kiitos.